Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 24. päivä huhtikuuta, tiistaipäivä. Mulla on tänään ohjelmassa dronen lennätystä, tai oikeastaan tämmönen koelento. Mä oon tässä saanut huoltotyöt tehtyä. Oon vaihtanut yhden sähkömoottorin, muutaman liittimen, tasapainottanut potkurit ja sitten kaikkein vaatimin meikäläisen taidoilla olen vähän justeerannut noita lentoparametrejä. Ja tänään pitäisi tehdä sitten kevään ensilento. Toki tarvittaessa lennetään myös talvella. Mä teen tällä kopterilla myös ikään kuin työlentoja, sellaisia ilmaisia lentoja, mikäli ne hyödyttävät yhteisöä. Siitä esimerkkinä vaikka mun viimeinen tämmönen lento syksyltä, jolloin kuvasin Lavikanlahden eteläpäätä pyynnöstä, ihmisten pyynnöstä. Toki sitten teen ihan kuitilla ilmakuvauksia kesämökeistä, metsistä, taloista, katoista, kaikesta mitä nyt dronella voi tehdä. Mulla on tässä käytössä tämmönen kuuspotkurinen semi-pro-kopteri. Siinä on kamera, jolla voi ottaa 4K-kuvaa. Harvemmin kyllä otan, eli yleensä vain teräväpiirrolla, koska 4K-editointi meikäläisen laitteella on valtava hidasta, mutta niitäkin on tehty. Ja tämän kopterin lentoon laitto kuntoon menee noin 10 minuuttia sen jälkeen, kun kaikki välineet on laitettu kuntoon. Mun kopteri on Traficomin rekisteröimä, eli maksan siitä juuri itse asiassa viime viikolla maksoin taas rekisteröintimaksun, eli se on rekisteröity ja sitten mulla on myös vakuutus, mikäli kopteri aiheuttaa vahinkoja. Mulla on täällä kopteri ja tässä on tämä ohjausyksikkö. Tää on itse asiassa läppäri, tällä pääsee internettiin ja voi lähettää striimiäkin taivaalta tarvittaessa. Sitä en ole paljon kyllä tehnyt, mutta sekin onnistuu. Lentoaikahan tällä vehkeellä on noin 20 minuuttia tehokasta lentoaikaa, mutta mulla on useampi akku. Mutta laitetaan nyt tämä kopteri tästä lentokuntoon. Potkureita pitää olla aina varapotkureita. Mulla on nyt 2 akkua mukana. Nämä on polymeeripattereita, aika epästabiileita. Niitä ei saa yliladata oikeastaan ollenkaan. Sitten katsotaan, että on SD-kortti, se on kamerassa. Otetaan kameran kuljetussuojus pois. No niin, mä olin tässä sen verran näitä parametreja ronkkinut, että mulla meni hetki aikaa, että mä sain kuvayhteyden. Nyt mulla on kuvayhteys. Mulla oli yksi parametri mennyt vähän väärään osoitteeseen. Käymään lähti. Sitten nostetaan vähän ilmaa. Ei oikein leiju hyvin. Nostetaan noin laskutelineet ylös. Mm.
No niin. Otetaan vähän kuvaa. Tässä mun kopterissahan on tämmönen erikoisuus, että tää pyörii tää kamera. Mun ei tarvii välttämättä pyöritellä ollenkaan tätä, niin kuin huomaatte. Pyöritän pelkästään kameraa nyt. No niin. En ole tyytyväinen kyllä tähän paikallaan pysymiseen. Nyt mä pyöritän tässä koko kopteria. Okei, ja sitten mä koitan vielä nostaa vähän korkealle. Mä luen tästä teille, nyt se on 20 metriä korkealla. Lasketaan vähän tuota kuvakulmaa. Käännetään vähän tuonne kylälle päin. Nyt mä nostan kopterin 100 metriä. Tällähän saa ilman erityislupia mennä 150 metriin niillä alueilla, missä saa lennättää. Esimerkiksi lentokenttien lähellä ei saa lennättää, siinä on turvarajan. No nyt se on 100 metriä korkealla ja siellä näkyy muun muassa kuolimo tuolla takana. Okei, lopetetaan kuvaus tähän kopterista ja sitten mä otan sen alas. Otetaan alas tuohon samaan paikkaan, mistä se äsken tuli lähti. Se tulee paljon hitaammin alas. Nyt se on vielä 50 metriä korkea. Meidän lähelle ja nyt otetaan laskutelineet alas. Nostetaan kamera ihan ylös. Vähän siirretään tähän, vähän taakse. Siinä on hyvä laskeutumisalusta. Ja siihen tuli. Noin. Lennot on lennetty. Pysykää kanavalla. Katsotaan mitä tulee. Ja kuvauksia teen ilmasta, maalta, mereltäkin tarvittaessa ja jopa veden alta. Kiitos kun katselitte. Moro!